tarvitaan oikein slow motion, niin näinkään noin pisarat. Mä mahke vähän seisoo. Mulla oli penkki siellä, kun mä tulin ensimmäiseksi tänne grillaamaan ja oli tippunut pisaroitia niin helvetti. Mä vaan tyytyvästi istutin siihen ja perserammeraan. Saatte nyt kun sä lyöt sen koneen, niin jollain ohjelmaa hidastettu vielä. Ei varmaan. Tämä on juhannus 2010. Se on aika jämä. 1, Tuo tippuu housut ennen kuin se 2, 3, Hidasta on vähän vauhtia. 4, Panna se tohon juo. 5, 6, aika paljon teki. 7, 8, Nyt tseppaa. Mitä se laskee nämä kierrokset? 10 vedoks! Ei kun mun piti kuvata. Haluatko se juoksu? Aika hyvin vetää. Aika! Ei koskenut keppiä. Näkyy kamerassa, keppi ei oo koskettu vielä, aika juoksee. 1, En mä oo saattu keppi kaatua. 3, 4, Ketä on meidän 5, 6, hyvin menee. 7, 8, 2 vielä. 2 vielä ylös, ylös! Ei ne. 2 vielä. 9, Järkevä vauhti. 10, nyt vedoks. Vauhti. Aika. Hyvä, hyvin menee. Menee. Lisää. More. Aika kuluu. Päädä tasoitus! Hyvä, niin kuuluukin. Noi muut on niin säkkei. Ei se näköjään olekaan helppo. Mene. Jatkuu, ylös. Hyvä tukemit. Takaspäin, hieno. Hyvä, sit keppi loppukiri. Aivan loistavaa. Me tasaamme taistellaan koko ajan. 1, Hyvä Heidi! 2, 3, Mä oon aika noloa, jos mä oon ainut on sitä 4, Mä oon helvetisti. 5. Hyvä, hyvin se menee. 6, lisää. Pääkäsi! 7, hyvä. 8, 9. Valmiin juoksee. Ei kun juoksee. Varokaa niitä vaatteet sitten, ettei ne mene ruohaan. Jatka! Meidän joukko vetää tyyliin kanssa! Noniin. Jumalaton sprintti. Keppi. Juoksee! Aika. Ei pakko. Oi, meni maistaa. 2, 3, 4, Joo, kyllä voidaan! 5, Kato, nyt lähti vauhdilla. Mitä vittu mulla on, kun ne on lohtajat siellä ne? 7, Ei mulla yhtään. 8, Laurakin meni paljon. Mä menin kyllä sanoisin. Mä en tajua oikeesti, jos mä menen jotain hyperkeikkoja tuolla. Vasemmalle! Yritän mennä eteenpäin ja vaistutin. Aika.
Se on jo ihan liikaa, että noin pyörimisiä. Sait sekas jo 2 jälkeen. Järkevää tärjitä. Hyvin se menee. 9. Ja menee. Mikä vaan? Koske keppiin. Miikka! Nouse ylös! Tosi käde! Joo, niin. No niin, juokse tänne mun ääntäpäin! Aika. Mikä siinä nyt oli niin epäreilu? Ei mikään. Nurmikko. Kaikki mulla on voinut tuolla pyöriskellä nurmikossa. Meillä on jotain hiekkatietä koko matkan. Niin, se nurmikko siihen nyt vaikka. No vähän pehmentää. Mutta Anssi, se on ketä Me pidetään huolta meidän tehotiimistä. No niin, älkää nyt paljastako mitään. Kuinka kertaa piti mennä? 5. 2. 2. 3. 4. Vielä kerta. 5. Suoraan eteenpäin. Nyt suoraan eteenpäin. No niin, tuu taaksepäin. Vähän. Suoraan eteenpäin. Vähän oikein. Hieman oikealle. No niin, suoraan. Suoraan. Vielä muutama askel. Seis. Vasemmalla on alhaalla. Oikealle. Siinä. Näyttäkää joku muu! Aika. Kenen noi on? Ei, älä pakittele siinä. Nyt tiukka poseeraus. Tänne pois nyt ja venytät niin. Oltiin. Siitä näytä palaa. Se tippuu päältä kun mä menen uimaan. No niin, nyt kun muutenkin sanetti on siinä. No niin, hyvä. Ei kun uimaan, niin Niinku mitään mä ottaa. No niin, sit siihen rinnalle lähdetään kävelemään. Ai kävelee vielä. Ei mene ristiin! Minä ei ole uskottavaa. Ovi lipekäsi. Älä tiputa, mä en Ei tule yhtään kävelemään. Ei tule yhtään kävelemään. Mitä sä teet, Matja? Mitä sä touhuut? Mitä? Mitä Katja touhuu? Saatoja taaksepäin. Mitä takonia kerran kävi? Ei vielä, et sä älä me potki sinne ärsyttämään niin. Tuu nyt istu, pikapalaveri. Mikä palaveri, mistä? Et mitkä joukkueet? Totta. Se on semmonen litti, että se pärjää kyllä yksin. Vittu, tässä on ajettu tätä.